Moi. Hei. Tiedätkö, mun mielestä olisi tosi tärkeää, että lapset ja nuoret liikkuisi vieläkin aktiivisemmin. Joo, mä oon samaa mieltä. Ootko kuullut liikkuvasta koulusta? Oon kuullut. Ja valtakunnallisestikin saatu tosi hyviä tutkimustuloksia aktiivisuuden lisäämisestä. Me ollaan viety näitä liikkuvan koulun toimenpiteitä vantaalaisiin kouluihin. Aivan. Lähdetään katsoa, mitä ollaan saatu aikaiseksi. Liikkuva koulu on meillä Itä-Hakkilassa otettu hyvin vastaan, että meillä henkilökunta näkee sen merkityksen ja tarpeellisuuden. Joka päivä, kun siellä käytävillä kulee, niin näkyy, kun joku oppilas hyppää tai testaa, kuinka pitkälle hyppää, onnistuuko se jo pidemmälle kuin aikaisemmin. Tai sitten mennään polkuja pitkin ja touhutaan. Eli se näkyy semmoisena oppilaiden arjen aktiivisuutena. Se kuuluu meillä välitunnilla muun muassa semmoisena iloisena välitunti vilske äänenä, ja tuolta vanhempi väestö naapurustosta sanoo, että aina ilo korville, kun täältä lapset liikkuu. Varsinkin nämä välkkärit on onnistunut aktivoimaan semmoisiakin lapsia, jotka helposti jäisi vaan vähän seisoksimaan tai yksin välituntien aikana. Ehkä mä sanoisin tiivistetysti, että se liikkuva koulu näkyy iloisuutena koulun arjessa. Kiinteellisyyden kokonaisuuden tai taustakuvan on tehnyt viime vuoden 6. luokan oppilaan iltapäivisen koulutyön ulkopuolella ja samalla he suunnittelevat näitä seinäoppilaiden paikat. Tämä on mun mielestä oppilaiden on aivan mahdottoman hieno kokonaisuus. Tätä mielellään näytetään vieraille. Tietysti ehkä se tuo myös sitä, että opitaan tuntemaan toisia vähän erilaisissa yhteyksissä. Ja sitten varmaan omalta osaltaan että antaa sitä työrauhaa ja kouluviihdettä ja muuta semmoista mukavaa oloa tänne kouluun. Funktionell inlärning har en positiv inverkan på barnens lärande. Att det hjälper eleverna att koncentrera sig efter att de har fått röra på sig. De orkar inte koncentrera sig till jättelånga stunder. Då får de göra något annat så klarar de sig igen av att komma tillbaka. Vi har använt jumpabollarna som stolar i klassen. Att jag upplever de här bollarna som en bra grej. Kan nog i början, när man tar in dem i sin undervisning, så kan man uppleva att man blir lite sjösjuk när man ser de här hoppande eleverna. Men det lugnar sig, så det är bara så här nyhetens behag. I en del klasser hos oss så har vi pausgymnastik så att den kommer åt alla samtidigt. Själv använder jag kanske mer av det att när jag märker att en elev behöver göra någonting annat, så gör den någonting annat. Och då har vi en sån här korg med lappar som man drar vad man kan göra. Meillä täällä Koivukylän koulussa on tehty aika paljonkin juttuja jo oppilaiden aktiivisuuden lisäämiseksi. Oikeastaan kaikki on tehty yhteistyössä liikuntapalveluiden kanssa. Välituntisin yläkoululaisia pyritään aktivoimaan aika oma-aloitteisesti. On erilaisia tiloja ja välineitä käytössä, mitä he voivat oma-aloitteisesti käyttää. Oppilaat on saanut toivoa, että minkälaisia välineitä esimerkiksi on ulkokäyttöön lainattavissa tai siellä pelivälkällä salissa lainattavissa. Parhaimmillaan 90 oppilasta liikuntasalissa pelaamassa, höntsäilemässä koriksen kanssa. Pingis, suosittua, 3 pöytää, niin siinä on paljon aktiivisuutta. Tärkeintä on tavallaan se, että kun liikkuu 3 päivän aikana, että tällä tavalla tulee tilanteita, missä pääsee liikkumaan, pääsee vähän purkaa energiaa. Ja sieltä vaan niin kun ehkä pystyy oppitunnilla olemaan 50 alaisemmin. Että on mahdollisuuksia muuhunkin kuin pelkästään olemiseen tai vaan käytävällä hengailuun. Pingismailla käyttötavaraa, joka niin kuin käyttäessä osa tavarasta väkisin hajoaa, niin se on kaikilla tavaralla. Mutta että kyllähän oppilaat on aika vastuullisesti kuitenkin 95-99% käyttäessään koulun tavaroita. Tuossa on niinku nähdä, että niillä lapsilla on kivaa jotain tekemistä silleen.
pitää haukkaa ne pienemmät. Ja sit ohjata niitä. Ja opettaa, kun kaikki pienet tulee leikkuun. Ja sit et kukaan jää yksin. Hauskaa tekemistä.